Kaupassa käyty, nyt on aamupalatarvikkeet kasassa. Pääsen syömään vihdoin viimein aamupalaa. Kello on vähän yli 10 ja näin ollen on aika toivottaa teidät mukaan seuraamaan meikäläisen päivää. Tässä lähtee päivän numero 3 Berliinissä käyntiin. Mutta joo, tällä kertaa on astetta, no ei se tietenkään näin, mutta astetta pilvisempi päivä. Ja meillä ei ole vielä mitään suunnitelmia tälle päivälle, joten katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan. Ja tervetuloa seuraamaan meikäläisen matkavlogia. Osa jotain. Johanna, mihin me ollaan menossa? Monkiin ja Weekdayhin me bongattiin sieltä kartasta. Ihan vaan kun on pakko päästä johonkin shoppailemaan. Hashtag Suomi. Me tultiin Monkiin. Tässä kuvat tosta huolesta. Me ollaan tällä hetkellä Mitte-nimisellä alueella. Ja siis tää koko alue on jotenkin niin super. Tää on tämmönen kunnon hipsterialue. Täällä on ihan sikamakeet niin kuin katutaidetta ja pikkuputiikkeja ja kaikkea mahdollista, niin me ollaan nyt täällä kiertelemässä ja kohta me ollaan menossa etsimään jotain kahvilaa. Ihan sairaan siisti paikka. Me tultiin käymään tämmöisessä kahvilassa, jota mulle oltiin suositeltu. Tän nimi oli joku The Small Wonder. House of Small Wonder. Ja oikeesti tää paikka, niin kun 5/5. Ensinnäkin tää on kuulemma todella suosittu paikka. Täältä on vaikea saada niin kun istumapaikkaa tai pöytää. Me päästiin heti sisään. Ja tää on jotenkin supermageen näköinen. Plus, että täällä oli ihan tajuttoman hyvä ruoka. Niin kun kaikki kohillaan. Voin niin kun ehdottomasti suositella, jos joskus tultiin käymään Berliinissä. Ainakin meinaan itse tulla tänne niin kun uudestaankin, jos on joskus tulossa uudestaan Berliinin suunnille. Sinne murhapuistoon, et ei mene sillä S-baanilla. Me ollaan menossa jonnekin murhapuistoon. Se on kuulemma joku paikka, jos tehdään eniten murhia koko Berliinissä. Murhapuistot selvitty, ehin nahoin. Ja mitä mä sanoisin siitä? Ihan mielenkiintoinen alue näin yleisesti ottaen se lähiympäristö siitä. Mutta tuli vähän nähtyä ja nyt me ollaan toisessa puistossa, joka oli ainakin kartalla niin kuin ihan jäätävän kokonen. Ja me ollaan vasta niin kuin alkutaipaleella, nähtiin tossa minigolf-rataa. Ja nyt me ollaan jossain tämmöisessä niin kuin eläintarhassa tai tämmöisessä tässä niin kuin keskellä puistoa. Täällä on jotain lintuja ja vuohia ja kanoja ja jotain. Koito, kato nyt kun se syö siellä. Päivän ruokana on salaattia, niin kuin eilenkin ja niin kuin toisena päivänäkin. Mutta oikeesti nämä rihlin salaatit, edullista, hyvää, koska oikeesti jaksaminen ei vaan niinku riitä muuhun, niin tää ja sänky on ihan täydellinen. Ja sit ton lisäksi on hummusta sekä pakuette, eli patonki. Ja sit tuli ostettua huomiseksi croissantia, sämpylää sekä banana ja viini. Ja nyt syömään. Mitä? Varmastasi osaa. Mitä? Varmastasi. Voi vittu. Tuu. Paska ihminen. Pohtittiin, jotka maailman syntyä ja kaikkea avaruutta. Me kuvattiin tässä illan aikana Johannan kanssa video. Se on tulossa vähän ajan päästä ulos. Siitä tuli ihan hyvä. Tosi hauska video. Sitä on toivottu paljon, mikäli ei onkaan. Se selviää jossain vaiheessa. Mutta kello on tällä hetkellä, en oikeastaan edes tiedä paljon kello on. Se on ehkä 9. Aurinko alkaa laskea. Päivä alkaa olla pulkassa. Ja mä meinaan tässä enää katsoa YouTubea.
Ja näin ollen taidan laittaa tän videon nyt pakettiin, joten ei kai muuta kuin että kiitos, että katsoit videon, heittäkää hänen peukkua, jos tykkäsit, ja muistakaa tilata kanava, jos tätä vielä tilannut, ja anna löytyy kommenttiboksiin, jatketaan siellä keskustelua, ja me nähdään ensi videossa seuraavan matkavlogin parissa, se on siihen asti, moi!